Hätäkeskus. Mä tulin just äsken kotiin ja mun mies makaa täällä tajuttomana. No selvä juttu. Odottakaa hei ihan pieni hetki, niin hälytän sinne apua. Älkää sulkeko vielä puhelinta. Ensihoito Varsinais-Suomi 4212 sekä Finhems 20 ja pelastus Varsinais-Suomi. Hälytys. Ja tajuton Kustavissa. Tajuton Kustavissa. Check, eli lähtökohtaisesti kopterilla mennään. No, miltä meidän kelit näyttää? Keli on ok, koneella mennään. Alustavasti laskupaikka pelto. Ok, sit mennään. Tarkkailette koko aikaa, että hän varmasti hengittää ja... Pelastuslaitos, ensihoito, terve. Mikäs täällä otetaan? Päivää. Lääkäri Markus Sainio Finhemsistä. Miten hengitys tällä hetkellä? Hengitti hiukan heikosti, tuettuna menee hyvin. Joo, okei. Eli täysin tajuton. Mikko, valmistelet sen tipaan ja Petteri, ota protokollan mukaiset intubaatiolääkkeet. Vaaditaanko Miro vaikka niin, että jos mä otan sen hengityksen ja rupeat valmistelemaan intubaatiovälineitä? Yes.